vyöhykkeet ohjaamojen sivuilla aivan samalla tavalla kuin ne on auton keulallakin. Hetkinen. Joku on vähän myöhässä, mutta on se oikeana päivänä liikkeellä. Kerta kaikkia. Siellä on Larustiimin auto. Miten se voi olla mahdollista, että hänet päästetään varikolta liikkeelle? Hän lähti nimittäin varikolta. Tästä ikkunalalta katsoin. Hän lähti tuonne ja varikolta päästettiin hänet menemään radalle. Käsittämätöntä. Siinä oli lähellä, että